monet tubettajat on tehnyt videoita niitten tuhansien eurojen setupeistansa ja niitä sitten tuolla ihmiset pääsee ihmettelemään. Ja koska mä oon mainostanut, että tätä tehdään opiskelijabudjetilla, niin mä ajattelin, että nyt ennen kuin tässä vähän tilaa ruvetaan supistamaan, niin mäkin teen tästä mun nykyisestä 2023 setupista teille lyhyen esittelypätkän. Niin näette vähän, että millä nämä videot ja striimit on niinku syntynyt pääosin tähän asti. Ja ainakin näillä näkymin, millä nyt suurin piirtein olisi tarkoitus myös jatkaa. Pistäkää kuulkaa kommentteja meikäläisen setupista tonne alas, kun ootte kattonut. Ja jos siellä joku nyt haluaa lähettää jotain kehitysosia, niin pistäkää vaan sähköpostia tulemaan. Tämmönen on mun setuppi. Tästä nähdään nyt sitten eka kokonaisotanta setupista. Eli mikkinen mulla on tämmönen Trustin Emita Plussa, jossa on ihan hyvä varsi ollut. Toimii ihan riittävän hyvin mun käytössä. Kuulokkeina Deltacon peruslangattomat kuulokkeet. Hiirenä luonnollisesti Applen oma Magic Mouse. Näppäimistönä on nyt sitten Akkogearin Blue Envoy 3084B+. Tietysti löytyy Stream Deck, jota käytän monen näköisiin juttuihin. Harjoittelen koko ajan kylläkin lisää vielä. Sitten löytyy tommosia verkkokauppa.comin omaa tuotantoa olevia valoja, pari kappaletta täältä. Varaa lisää näyttöä. Ei ole paljon käytetty. Sitten meillä on täällä vähän niinku kakkoskamera, jota ei kylläkään käytetä. Logitechin tommonen ikivanha 720p. Niin ja tietokoneena tietysti Applen Late 2012 iMac suoriutuu nyt just niistä asioista, mitä meikäläinen nyt sit tekee. Sitten vielä täällä setupin sivulla on niin sanottu suunnittelupiste, joka ei yleensä ole näin siisti, mutta nyt tietysti videon varten se on. Ja sitten siinä on pari vielä tommosia Roden NT-USB mini-mikkejä, jos saadaan jossain kohti podcastia aikaiseksi. Vähän camlinkkiä ja game capturea ja sitten vähän ylimääräistä koristetta vielä siinä. Ja tuolina on nyt tosiaan toiminut tämmönen Leetin ihan perus pelituoli, mutta siihen olisi nyt tarkoitus hommata seuraavana upgradeina toimistotuoli. Ja lattialla sitten vielä tämmönen yksinkertainen green screen. Tässä tosiaan on sitten vielä majoituspaikat parille henkilölle, siitä saadaan pari sänkyä vielä kasattua. Joo, semmonen oli mun setuppi, millä on nyt sitten tähän asti striimit ja videot pitkälti tuotettu. Ja nyt jos teillä on jotain hyviä ideoita kehittämiseen tai muuten palautetta, niin pistäkää tonne alas ideoita. Et varsinkin semmosia halpoja kehitysideoita olisi kiva saada, että mitä voi halvalla kehittää, niin se sopii tähän mun budjettiin. Tietysti saa roustatakin, jos sieltä tuntuu. Mennään oikeastaan tästä nyt sitten seuraavien videoiden pariin ja katsotaan mitä sieltä setupin kautta seuraavaksi syntyy. Se on moro!